sitten folkloristiikan, niin se yleensä tunnetaan Kalevalassa, mutta mä just opiskelen modernimpaa folkloristiikkaa, jossa analysoidaan, miten ihmiset kertovat itsestään ja miten kertoo maailmasta. Ja sen kertomuksen avulla pyritään tutkimaan niitä maailmankuvaa. Ja mä oon havainnut, että näin tutkimusten mukaan nuoret pelkäävät kulttuurista katoamista ja yhteisöllisyyden katoamista näin globalisaation myötä, että juuri kansat sekoittuu ja amerikkalainen kulttuuri tulee tänne Suomeen ja muiden kulttuureiden. Ja tämä pelko kulttuurin katoamisen perustuu sen epävarmuuteen, että kestääkö näin Suomen kulttuuri ja yhteisöllisyys, että monet nuoret tuntee olevansa edistyksessä toisistaan, että ei ole enää semmoista tiivistä paikkaa, mihin kokoontua ja missä on semmoinen yhteinen ideologia, että uskonnot ei enää tarjoa semmoista yhteisöllistä ideologiaa samaan. Sitten me eletään semmoisessa maailmassa, missä ideologisuus pidetään huonona asiana. Enemmänkin ollaan pragmatisteja ja rationalisteja ja sen semmoista, mutta se ei ole semmoinen tarpeeksi hyvä liima. Ja sen takia osa nuorista sitten joko juuri mielisairauteen tai syrjäytyy ja sitten pahimmassa tapauksessa liittyy ääriliikkeisiin. Ja mä just uskon, että mun näkemys tässä mun omassa kandissani on, että arkiuskomus voisi selittää sen, miksi jotkut nuoret liittyy ääriliikkeeseen. Että on semmoinen 60-70-luvulla oli semmoinen folkloristi Alan Bundes, joka kehitti semmoisen arkiuskomusteorian, jonka mukaan ihmisillä on tiedostamattomia uskomuksia, jotka perustuvat elämän kokemukseen ja kulttuuriin, missä ne kasvoivat. Että nämä antropologit kuin Angus Medley, niin se päätyi samoihin johtopäätöksiin. Ja näillä arkiuskomukset, niin ne havaitaan kasvuissa ja lyhyissä sanamuodoissa ja vetostuissa, mitä käytetään puheissa. Näillä, kun analysoidaan näitä puheita, niin pystytään näkemään, minkälainen maailmankuva on ja mitä hän näkee tärkeänä ja esimerkiksi minkälaisia resursseja hänen asuinpaikassaan on, jotka vaikuttavat siihen, miten hän näkee maailman. Alan Bundes käytti esimerkkinä semmoista lelua, että esimerkiksi Yhdysvalloissa on niin paljon ruokaa, että joissakin kulttuurissa, antiikin Meksikossakin, jos pystyy tekemään maissista ruokaa tai maissista leluja, niin se osoittaa, että siinä kulttuurissa ruokaa oli niin paljon, että sitä pystyi haaskaamaan leluja. Ja toisessa kulttuurissa semmoinen on, ei pysty edes kuvittelemaan. Niin mun kandissa pyrin sitten käyttämään tätä arkiuskomusteoriaa analysoidakseen poliittista retoriikkaa, eikä niinkään alkuperäiskansojen tabuja. Sitten nämä arkiuskomukset niin on pitkäikäisiä ja ne siirtyy sukupolvesta toiseen ja se voi olla selitys, miksi jotkut nuoret radikalisoituu. Että ne voi kokea, että näin moderni maailma enää vastaa niitä uskomuksia, jotka on niin kiinteitä osa niistä, että niitä ei edes kyseenalaista. Niitä yleensä ei tunnusteta. Niitä koetaan, että ne on itsestään selviä ja sen takia ne voi juuri tämän yhteisöllisen katoamisen myötä yrittää palauttaa sellaisen maailman, missä nämä arkiuskomukset tuntuvat relevantilta. Juurikin islamistit, jihadistit, äärioikeisto, nämä on just sellaisia liikkeitä, jotka haluavat palata sellaiseen myyttiseen menneisyyteen, jossa kaikki oli yhdessä ja ei ollut mitään erilaisuutta ja sen semmoista. Ja just tuoreimpien tutkimusten mukaan on havaittu, että nuoret juurikin niiden pelko lisääntyy ääriliikkeiden myötä. Ne ei ole pelkään kulttuurin katoamista ja esimerkiksi yksityistämistä on havaittu lisäävän pelkoa nuorissa, että ne on epävarmia, että kun ne aikuistuu, niin jos tapahtuu joku onnettomuus, niin saako ne eläkettä tai pystyykö se saamaan työttömyyskorvausta ja päivärahaisia semmoista vai joutuuko ne heitteille asunnottomaksi. Ja sitten juurikin nämä ääriliikkeet, niin ne kertoo jo osalle nuorelle, että hei, että jos meidän liikkeeseen, niin luodaan oikeudenmukainen maailma, missä ainoastaan samanlaiset ihmiset, jotka uskovat, että tulevat elämään, niin kaikki muut tullaan hävittämään. Ja Yhdysvalloissa näkyy pahimmiten, että siellä joka kuukausi on joukkosurmauksia, jotka natsi on tehnyt. Täällä Suomessa juurikin äärioikeusta eniten riekonnut, mutta Turussa just viime vuonna oli ensimmäinen jihadistihyökkäys. Ja nämä terroristi-iskut ja sitten ääriliikkeiden oma läsnäolo katukuvasti, niin se lisää pelkoa entistä. Eli syntyy sellainen pelon kierre, jossa osa nuorista liittyy ääriliikkeeseen tuhotaakseen toisen ääriliikkeen. Tai jopa valtion, että ne kulkee uhkana joidenkin yksityistämisen myötä. Ja sitten kun analysoitiin, että mistä tämä pelko voisi johtua tai pelon lisääntyminen, niin
Jarmo Limnyn ja Jari Rantapelkolen, niin niiden mukaan se johtuu juurikin uusliberalistisesta politiikasta, jossa kaikki ruvetaan yksityistämään ja hyvinvointivaltiota ruvetaan muurentamaan palta. Ja perinteisiä kulttuureita hajoaa kaupallistumisen myötä. Sen sijaan, että ollaan kansallisia identiteettejä tai uskonnollisia, niin on kaupallisia identiteettejä. Että nuoret yrittää omaksua identiteetin brändin kautta, mutta brändissä ei ole samanlaista sisältöä kuin uskonnollisessa tai kansallisessa kulttuurissa. Niin sitten on osa niistä nuorista, jotka yrittää just hankkia sellaisen identiteetin, joka on samanlainen kuin brändi. Eli vaikka nämä nuoret vastustaisivat globalisaatiota ja modernismia, niin silti ne ideologiat, johon ne liittyy, on itse semmoisia modernia tai semmoisia postmodernia oikeasti ideologioita. Että jihadismi ja äärioikeistolaisuus, niin ne on muuttunut brändeiksi. Että nuori voi omaksua Adidaksen tai äärioikeistolaisuuden. Ja juuri terrorismitutkimus on havaittu, että globalisaatio on se, mikä ahdistaa eniten esimerkiksi juuri ISISistä, Al-Qaidaa ja kaikkia muita äärioikeiston asia, että ne vastustaa globalisaatiota, mutta ne edistää globalisaatiota entisestään, koska ne juuri on luonut sellaisia ideologioita, että missä tahansa päin maailmassa voit omaksua. Esimerkiksi osoitus tästä oli viime viikolla, kun kanadalainen uusnatsi yritti päästä Iso-Britanniaan pitämään puheita, ja hänet estettiin maahanmuuttolain avulla, mikä oli sellainen ironista, koska yksi sen uusnatsin pääpuheista olikin, että rajat pitää sulkea ja estää vieraiden vaikutteiden tuleminen. Sitten hän hermosti hirvittävästi, että Iso-Britannian antiterrorismilait estivät hänen pääsy maahan. Eli sivistystä, että ei ne huomaa tätä, että ne on itse näin uhreja tämän modernin maailman. Mutta sitten Jari Enroth, niin hän on päinvastaisessa näkemyksessä. Hänen mukaan hyvinvointivaltio täällä Suomessa on se, mikä herättää nuorten pelkoja. Hän uskoo, että hyvinvointivaltio etänyttää nuoria lähiyhteisöstä ja että sen sijaan, että ne luottaisi oman perhepiiriinsä ja oman kylänsä tai oman kadunsa ihmisiin, niin hän luottaa kasvattamaan valtioon. Koska valtiolle ei voi antaa lämpimää rakkautta tai ainoastaan rahaa, niin sitten nuoret ahdistuiset haluavat, että se ei niillä katso sellainen lähdistöjen identiteetti ja sen takia ne liittyy sellaisiin kansainvälisiin ääriliikkeisiin. Mä olen osittain samaa mieltä tuon kanssa ainakin täällä Suomen osassa, koska Yhdysvalloissa hyvinvointivaltiot ei ole, että siellä on ääriliikkeitä, vaan helppissä. Mun mielestä hyvinvointivaltio voisi reformoida tavalla, joka antaa enemmän autonomia lähiyhteisöille, tehdä ihmiset osallistumaan enemmän niin sosiaalipalveluiden luomiseen sen sijaan, että olisi jotain kasvattavia virkamiehiä. Miten se järjestetään, niin sitä en tiedä, mutta se on esimerkiksi tuon kielitieteellä on Chomskin näkemys, että yhteisöllisyys lisää ihmisten tunnetta turvasta ja luo sellaisen identiteetin, jonka pohja on todellisuudessa eikä sen abstraktisessa kansainvälisessä liikkeessä. Niin sitten jää just pohdittavaksi, että kumpi näistä on vai onko se molemmat. Mun mielestä ne on molemmat ainakin täällä Suomessa, jotka vaikuttaa, että uusliberalismi ja sitten hyvinvointivaltion tietyt aspektit vaikuttaa nuorten pelkojen lisäämiseen. Mutta kansainvälisessä mittakaavassa niin se on uusliberalistinen politiikka, joka on tuhoamassa yhteisöllisesti edistämässä entisestään ääriliikkeiden suosiota.